Otetaan rohkaisu ryhmä. Kaikki menee alueen. Tervetuloa Lahdesjärven Napsille Rotvali Ruisinkiin. Niin, mitäs meidän pitäisi ruveta jutustelemaan varmaan niin. Vähän Rotvalin syntyä ja niin, tosiaan, että mitenkä tähän tosiaan, ollaan päästy. Joo. Rottishan syntyi Tampere Cruisingin tai Manse Cruisingin jälkimainingeissa, kun siellä rupesi silloin tämä tuning-porukka vähän karsastaan autohiviä. Ja meillä oli silloin viimeiset kokoontumiset oli tuolla Hervannan katsastuskonttorilla. Oli yhdessä tämän tuning-porukan kanssa ja siellä hifiautot sitten tuupattiin sivuun, että menkää te tonne pois, että ei teitä täällä tarvita. Niin kuin te olette vähän väärää porukkaa, niin. Me ollaan tuninkia tässä ja viekää te vähän kauemmas noin omanen tuolta. Ja siinä pari reisua hämmästeltiin ja sitten yksi kerta niin autot lähti tonne Särkänniemeen sitten kruisailleen toi tuuninporukka, niin me katsottiin siinä, että ei perhana, että me ei kuuluta tähän joukkoon. Ja meitä oli siinä allekirjoittanut Kolkan Kimmo, Ahtiaisen Pasi, Rami, Kotilaisen Rami, ketä oli myöskin niin kuin kilpailijana silloin paska-aikana, ja Lilian Jarno, pari muuta kaveria. Mentiin tuohon noin Hervantaan sitten, muistaakseni Sellikö siinä oli, mikä nyt puretaan justiinsa. Sinne kahville ja jutustelee, että mitä sitä oikein pitäisi tehdä. Ja siltä istumalta päätettiin, että me perustetaan oma ruisinkin sitten. Ja kaksi viikkoa myöhemmin, muistaakseni syyskuun alussa, olisikohan ollut 2004. Eli tästä tuli nyt sitten 16 vuotta juuri täyteen. Niin aloitettiin sitten tämä Rotvali-ruisinki. Siihen kehiteltiin jonkunnäköiset pikkusäännöt, että pitää olla niinku rammari autossa ja tuning-autoja väheksytään. Et jos tuli tuning-autolla, niin silloin piti jättää se vähintään se 10 juoksuaskeleen päähän näistä oikeista hifi-autoista sitten niinku ihan vaan niinku sen takia, että se on vähän karsastettua sitten toisinkin päin. Aika vähän niitä on ollut sitten, mutta kyllä nyt jollain jotain tuningiakin autoissa on ollut sitten mukana. Mutta tosiaan, niin reilu 15 vuotta on tätä pyöritelty. Joka kuukauden ensimmäinen perjantai kello 19.30. Ritariassa aikaan. Ritariassa aikaan, tosiaan, joo. Ja ensimmäiset 3 kuukautta oltiin tuossa Pirkkalan APC:llä, kun silloin tätä Lahdesjärveä ei vielä ollut olemassa. Ja Lahdesjärven APC, jossa juuri nyt istutaan, niin avattiin sitten 2004 joulukuun alusta ja me oltiin muistaakseni sit 3. päivä joulukuuta niin täällä ensimmäistä kertaa. Ja siitä asti on sitten oltu poikkeuksetta melkein. Pari kertaa on tehty muistelukruisinkia jonnekin muualle. Mutta tässä on kokoonnuttu ja sellaista kuukautta, että ei olisi ollut lainkaan, niin pidettiin vuosi sitten keväällä. Koronan takia oli 2 vai 3 kertaa. Pihassahan me käytiin. Pihassa. Oliko 1 kuukausi, että ei oltu lainkaan? Mä en tiedä, pystykahvit haettiin silloin viime keväänä, kun oli korona alkoi, ei sisälle ei tultu ollenkaan. Mä pistin Instaan silloin kuvankin, että pidettiin se ulkoruisinkinä, kun ei täällä sisällä saa. Niin ja niitä ulkoruisinkia pidettiin muutamia kertoja. Totta kai nyt sitten oikeastaan viimeinen 1,5 vuotta on oltu niin kuin joka kuukausi on käyty melkein silti, että vaikkei sisälle olisi päässytkään muuta kuin kahvihakeen, niin silti täällä ollaan oltu. Sato tai paisto, ja on sitten hellettä taikka 20 astetta pakkasta, niin kyllä tänne on vaan niin kuin vääntäydytty. Tämä on semmoisena vähän niin kuin vertaistukiryhmänä periaatteessa, että niin kuin kerran kuussa käydä kokoontumassa ja
puhua asiaa ja asian vierestä. Etenkin niin, vierestä. Niin, sitä tulee hyvinkin kyllä paljon. Välillä kuunnellaan autoja ja välillä ei. Sato tai niin paisto. Välillä niin on 4 henkeä ja välillä on 14. 14 niin. Mitä se on ollut paras lukema? Paras lukema on yli 20 henkeä, mutta silloin joo oli joku kisat. Mä en muista, muistaakohan Janne, koska Janne oli paikalla. Tästä on kauan aikaa, mutta oliko joku finaali tulossa, kun tänne tuli aika paljon porukkaa, oli kilpailijoita. Ei kyllä mitään. Mutta kävijöitä on ollut ympäri Suomea. Silloin alkuvaiheessa niin täällä tosiaan kävi Mikkelistä useammankin kerran vierailevia tähteitä. Ketäs täällä on sillä? Sype esimerkiksi kävi useamman kerran. J.P. Rantalainen oli, Myyrylaisen Markku. Ja sitten Lahdesta on Pasi. Ja ketäs sieltä vielä muita oli sitten? Tämmöisiä, ketkä kävi useammat kerran, mutta niin Kurjosen Pasi justiinsa. Ja sitten täällä on käynyt, kato silloin kun oli Se ei muuten kisannut. Niin. Silloin kun Poversetti oli, Poversetti kun oli Kaukajärvellä vielä. Silloinhan joskus täällä kävi, kato se keltainen pakettiauto. Oli jotakin näitä happeningia siellä, niin kävi täällä. Se oli joskus 2010 joskus suurin piirtein, niin että siinä kohtaa oli jo useampi vuosi. Vuosi toki oltu tässä. Jaa, niin toi niin Ground Zero Vito. Niin, siinä oli Vito. Lisäpassoauto. Joo. Ja sitten oli se Toyotan toi Hiluxi. Joo. Oli samalla reisulla. Näistä löytyy videot kyllä, jos niin kuin halutaan. Niitä voisi joskus katsella vähän jossakin. Yleisömangetti, Pekan Ground Zero Vito. Joo. Kyllä. Ja nytkin näyttäisi olevan tuolla muissa pöydissä, niin näyttäisi olevan melkein 20 henkeä. Ruisinkin saatiin tälle päivälle. Nyt on aika hyvin porukkaa. Nyt on, kaukaa tullut tähtiä tänne. Että Emman tuomaria ja kaikkea muuta on tullut morjestaan. Kyllä, ja Suomen mestareita on tupa täynnä. Niin on. Ilolan Jani on käynyt useamman kerran Salosta aikonaansa. Tässä nyt viime vuosina on vähän ollut rauhallisempaa pikkuvinkkinä. Voisi tulla taas poikkeen joku kerta. Ja sitten on semmoinen kuin Antilan Pekka, niin sitäkään ei ole muuten näkynyt. Tässä et sitäkin voisi, jos katsoa jossakin kohtaa jotakin meidän videoa tässä, niin käymään saa tulla. Yksi näistä perustajajäsenistä, mikä jäi nimeltä mainitsematta. Eikä sekään asu tuossa, 5 kilometriä, 6 kilometriä tai aika liki. Porukka tietysti on jonkun verran vaihtunut. Mä taidan olla tällä hetkellä ainoa perustajajäsenistä, ketkä ketä käy vielä suht säännöllisesti, että nyt on jäänyt kerta väliin valitettavasti, mutta tässä oli jotain muuta aktiviteettia kuukausi sitten. Mutta multa on jäänyt tämän 15 vuoden aikana ehkä 5 kertaa väliin, näin niin kuin karkeasti laskin. Mä en tiedä, mulla ei ole varmaan aina jäänyt, en muista. Kahvia juotu. 2006 tullut itse tähän hommaan. Ei mullakaan ole varmaan kuin se 5 kertaa olisi. Mulla on saattanut yksi kerta. Pakollisia on ollut muutama noin. Mulla on saattanut yksi kerta jäädä väliin jossain kohtaa 2009 olen ruvennut käymään silloin Rautian kisojen jälkeen. Mulla oli Emma-kisat silloin Kaukajärvellä. Niin silloin Ahtiaisen Pasi houkutteli, että tuu käymään ja katsoa mikä on porukka. Ja siitä lähtien ollut ja ihan hyvän tuntusta touhua tää mulla. Kyllä mä tykkään täällä käydä. Ihan hyvä muistuttaa tosiaan, että Rottvalliruisinkihan on kaiketi. Janne voi tän korjata, jos olen väärässä. Onko joku muu tällainen niin sanottu yksityistaho vieläkään järjestänyt kilpailuja muita kuin Rottis? En tiedä. Ja me pidettiin... me pidettiin muistaakseni 3 vuonna kisat tuolla Kaukajärvellä. Olisi varmaan pidetty senkin jälkeen, mutta tosiaan meiltähän meni tilat alta, kun tämä rautia laajensi siitä ja se parkkipaikka meni siinä, niin sen jälkeen ei ole ollut oikein tämmöistä järkevää paikkaa, missä oltaisiin näppärästi pystytty järjestämään. Niin kun siinä tuli sen autopiha laajeni vähän siihen etupihan puolelle, joo silloin. Olisihan se kiva, kun saisi Tampereellekin kisat.
Niin, siitähän se ajatus silloin lähti, että olisi kiva saada Tampereelle kisat ja vähän aikaa täällä asiaa pureskeltiin niin. Ja sitten järjestettiin ne kisat, että tota noin, niin se on ihan tehtävissä. Tehtävissä. Toki muuallakin kuin täällä, mutta tota. Mutta täälläkin ne on. Ei tuossa nyt ole kuin poversetti sitten, mutta niiden piha on ihan onneton siihen tarkoitukseen, että niin, ei ole se ongelma ollut, että ei ole kunnon paikka oikein ollut. Että jossain kohtaa mietittiin jopa Ideaparkin pihaa, mutta se on vähän sillä, että tarvitsisi olla jonkunnäköinen sponsori, että me saadaan sinne lupa mennä. Ja niin, kyllä. Todennäköisesti tilat ei olisi ilmaisia. Ei. Niin, että siellä täytyisi joku saada mukaan, että jonka kanssa lähtisi viemään sitä asiaa niin. Eteenpäin. Niin sen että Rautiahan niin kun sponsasi meille silloin tosiaan sähköt ja tilat siitä, niin parkkipaikanaan luvan käyttää sitä. Mutta tämä oli niin kuin lyhyt katsaus kohtuullisen pitkään historiaan. Niin, kaikki on nähty ja kaikki on tehty. Kaikki on nähty, joo. Rikottu suppareita ja ja se, että niin meillä on ollut muuta aktiivisia pientä kilpailijoita lähes poikkeuksetta joka vuosi, niin joku rottisporukasta on käynyt kisoissa. Joku on melkein aina. Polkan Kimmo oli pitkään kilpailemassa, Ahtiaisen Pasi on kilpailu, nyt Jykä on pari vuotta täällä. Janne on käynyt kisoissa. No, mä kertaalleen. No niin, se on ensi vuonna uudelleen. Joo. Ja se oli vähän niin kuin luvattu. No se on vähän, katsotaan nyt. Ei mitään katota. Se on näin. Kun kerran luvataan jotain, niin. Ja nyt valitettavasti sattuneesta syystä poissa oleva Myllysen Pasi on tässä nyt muutamana vuonna kohtuullisen hyvällä menestyksellä pörrännyt noissa kisoissa mukana. Myöskin aktiivisesti käy kyllä täällä Hämeenlinnasta asti. On, se Hämeenlinnasta saakka ajaa tänne. Joo. Tosin silloinhan se yleensä menee, että pitkän matkalaiset saa lähteä ensimmäisenä, kun kello rupeaa 11 jälkeen olemaan, mutta kyllä sen tietysti ymmärretään, että eihän toinen ihan on pikkusua. Tosin Kolkkakin kävi silloin Urjalasta jonkin verran. Niin. Joo. Muutamia nyt se asuu lähempänä, niin se ei pääse enää tänne. Niin. Mutta sillä tietysti vinkkinä, tervetuloa. Mut porukan vanheneminen on sillä lailla ollut havaittavissa, että alkuun niin tota noin, niin se oli harvinaista, että rottiksesta alkaisi lähteä ennen 3 pois. Nyt se on siinä ehkä 12 yhden välillä jossain, kun pistetään kamakkaa. Tuossa viime vuonna kesällä meni joskus Hytösen kanssa sillä lailla, olisiko se ollut 3 tai 4, kun me lähdettiin, kun me vähän säädeltiin tuossa parkkipaikalla. Sitten mä lähdin silloin varttia vaille 3 ja kun rupesi vähän silmä painaa, mutta tulisi sanoa vähän pidempään silloin. Joo, silloin me haettiin vaan lisää kahvia ja läppäri syliin ja soundia kuntoon. Mikä siinä, kun ei ollut edes kylmää ulkoa? Se, että se hyvä, niin se on toinen juttu, mutta asia on erikseen. Joo. Sekin on hauskanpito. No. Kyllähän se on. Siitä harrastamista. Niin. Yhdessäoloa ja säätöapua ja kaikkea muuta apua on aina löytynyt kyllä tästä porukasta. Joo. Ja jos on joku mietit, että mitenköhän toinkin toteuttaa, niin ei mitään, vedetään asiaa pöydälle ja mietitään, mitenkä siihen ja saadaan joku ratkaisu. Ja aina tulee älyvapaita ehdotuksia. Sehän on ollut yksi semmoinen aikanaan varsinkin semmoinen suola, että täällä on sitten kaiken maailman kyllä juttuja. Niin. Ja osa sattuu jo vahingossa jopa toimiinkin. Että niin. Täyssuljettu band pass. Niin. Ja silloin se oli se. Mikäs se oli 24 supparin Big Brother-kotelo. Videokamerat sinne sisälle ja katsotaan kuka luovuttaa, laitetaan vähän tehoa perään. Mikä juttu se oli, joku tämmönen? Kyllä näitä kaiken näköisiä on ollut. Ja muistatko tämmöisen tapauksen kuin Aquabarikki? Ah, totta kai, kyllä, juu. Onko sä muuten oli koskaan kilpailu? En. Miksi et? Ei, mä tiedän, ei mua kiinnostanut niin paljon. Ei ole puhuttu ympäri? Ei ole ollut auto ikinä soivassa kunnossa. Jaa, ainahan se on melkein ollut, jos on soitin kiinni. Ai niin se, joo, just näin. Kyllä. Aina sopivasti joku kesken, ettei te tarvitse. Se, just näin. Niin. Joo. En ole kyllä itsekään koskaan kisoissa käynyt muuta kuin yleisönä, mutta tota. Säätämässä on ollut muutama auto joskus niin kuin takapiruna, mutta itse en ole kisoihin eksynyt vielä. No, sekin on vähän leikkimielistä se kisaaminen sisemmassa. Niin. Siellä näkee hyviä tuttuja ja huonompia. Ei nyt huonoja tuttuja, mutta siis tapaa niin kuin uusiakin tuttuja. Niin kuin viime finaali oli tosi hieno nyt Kalajoella. Että
siellä tapastaa uusia ihmisiä, mitä en ole koskaan jutellut niiden kanssa, niin nyt tässä sai höpistää tuntitolkulla niitä ja kuunnella toisten autoja ja silloin se oli kiva tapahtuma. Ja nähdään vähän erityyppisiä ratkaisuja, miten joku muu on ratkaisu, esimerkiksi jonkun disseasennuksen tai muu vastaava, niin kun on hyvä muuta kun ottaa konttia auki tai ove auki ja katsoa, miten joku muu sen on tehnyt. Ettei tarvitse itseensä päätä puhki miettiä kotona. Sekin on Jannella nyt sitten semmoinen 7 kuukautta aikaa, niin pitäisi olla Volvo kunnossa. Dokkari valmiina ja... Ah, tässä nyt alat hiostaa. Ei siellä tarvitse toukokuussa kovin kaksinen soundi olla kisoissa. Niin, onhan sitä jollakin keskeneräisillä laitteistoillakin. Viittiinkö tuonne naapuripöytään nyt edellä kenellekään sanoa, mutta tota... Mutta ei me nyt sentään Bluetooth-kaiutinta käytetä. Ei. No ei. Ei. Se on kielletty tässä porukassa. Kyllä, joo. Jotain rotia sentäs. Niin. Näin se on. Toisaalta tästä ohi mennen, kun puhuttiin henkilöistä, niin... Tällä kertaa ei välttämättä puhuta kyseisen herran Volvosta. Sitten on tässä aika monena livenä ja muutenkin puhuttu aika paljon herran Volvosta. Niin. Tällä kertaa ei nyt puhuta siitä. Ei puhuta sun Volvosta. Ei siitäkään tarvitse puhua hirveästi. Niin. Vähän kuitenkin. Niin. Kyllä se Volvo on hyvä vai mitä Janne? Niin. Pyörittelee päätä, eikö? Niin. Mitäs sitten? Olis tota... Ei, kyllä me finaaleissakin puhuttiin, että Tampereella olisi kyllä hyvä saada osakilpailu kesällä. Mutta se, että kuka sen järjestää ja kuka sen maksaa. Niin. Tai siis edes Tampereen lähelle. Koska tämä on, niin kun, jos ajatellaan Suomen karttaa, niin ei nyt keskellä ole, mutta siis... Niin kun... Järkevän matkan päässä aika monesta paikasta. Olkoon sitten Helsinki tai Pori tai Turku tai Jyväskylä tai mikä tahansa, niin sillain puolivälissä. Joo, sitten kisat periaatteessa missä tahansa, ne ainahan jollakin on pitkä matka. Joo, niin on. Mutta ei täällä ollut, johon täällä nyt finaaleja ollut aina silloin tällöin Lialahdessa, mutta tota, ei ole varsinaisia niin kuin kauden aikana olevia kisoja tai silloin ollut vuosikausia. Edes ympäristökunnissa tai muuallakaan silloin ole, missään liki. Mikähän tuossa on ollut? Pori taitaa olla lähin. Niin, Hyvinkää. Hyvinkää varmaan takaa joku niin. Pori tai niin. Mutta ei sekään ihan tuossa nurkalla ole, tulee sinnekin ajassa. Turussa on ollut muutama vuosi sitten, oli toukokuun eka kisa. Ja... Olis Forssassa kisa joku vuosi sitten? Oli. Sekin jäi jostain syystä itsellä väliin. Onko se nyt mikä hifikulma vai mikä se liikeasia, niin sen vieressä siinä parkkipaikalla. Tai siitäkin on aikaa jo varmaan 6-7 vuotta. Saattaa olla. Koska aika menee pirun äkkiä, ei jaksa muistaa. Silloin oli se yksi punainen auto, mitä mä kuuntelin silloin siellä. Yksi punainen auto. Tarkenna vähän. Edelleen se Volvo. Ai niin se. Niin ei se ollut se sama Volvo. Ei, kun ei. Punainen. Niin, joo. Punainen, joo. Niin. Aivan. Koska siitä on niin paljon. No Volvo kuitenkin. Joo, joo, joo. Niin. Joo. Joo. Silloin ei kyllä itse kilpailu. Joo. Niin. Kyllä. Ja onhan täältä nyt sit tosiaan tuomareitakin toi. Nytkin tuolla peremmällä istuva Mattilan Jani on niinku rotvalli. Lähtöisiä, vaikka nyt harvemmin on kuitenkin käynyt viime aikoina. Ekolan Teemu. Myöskin tuolla istuu perällä tällä kertaa. Joo. Olihan Harri tuomarina joskus. Ai niin onkin muuten, joo. Ja aiemmin jo mainittu Ahtiaisen Pasi on ollut tuomarinakin joskus. Niin ja Emman päätuomari Hakolan Tommi on nyt tuolla vierailevana tähtenä. Niin. Mutta kyllä täällä niinku toimintaa on niinku Tampereella ja ympäryskunnissa on aika paljon. Että sillä tämä varmaan on pyörinyt. Tässä kuitenkin on ollut aktiivia koko ajan, vaikka niinku väkeä tulee, väkeä menee. Niin... Joo, ja ikähaitari on sitten aika iso. On iso. 30 vuotta. Ei riitä, kun sanotaan, että 18 melkein 60. Niin. Niin on. Niin kuin tällä hetkelläkin. Kukki tässä on nuorimpia. On esimerkiksi oma poikakin kävi täällä. Niin, no joo. Tää, niin, jos sulla ei kerta kaksi lasketaan. Niin.
Joo. Ja se on ihan 18. Niin ja Kimmo on melkein ollut sitten vanhimpia. Kimmo on vanhimmasta päästä. Joo. Ja toi... Jutut on samat. Niin. Ikään katsomatta. Riku kun aloitti, niin ei ollut kuin 8-19. Niin. Joo. On se, sekin se on käynyt jo melkein 10 vuotta, että rupeaa joo. kohta 30 olemaan. Mm-hmm. Kyllähän näin. Siinä on. Mutta hauskaa on aina ollut. Se on pääasia. Mm. Joo, muuten aiska. Pois voi lähteä ovesta, jos ei ole hauskaa. Ja silloinhan tänne on ainakin, mä ainakin tykkään tänne lähteä joka kuukausi, kun tietää, että täällä että saa taas niin kun näkee porukkaa, mitä on vähän kauempana ja muutenkin, niin saa palata tähän autohipistä puhua ja kaiken näköistä muuta tämmöistä, mitä nyt tulee mieleen. Ja tämä on ainakin mulle semmoinen niin kerran kuussa aina niin kuin ihan semmoinen niin kuin oma ilta. Siitä saa sitä omaa aikaa. Omanlainen henkilö eikä. Ja sitten on semmoisia kavereita, mitä ei oikeastaan muuten näe, mitkä tulee vaikka niin kauempaa. No harvoin, no ei kyllä ensimmäisenä kattuu mieleen, että pitäisikö lähteä poikkeen Hämeenlinnassa tai Hallissa tai jossakin muualla vastaavassa. Että täällä niitä tapaa ja sitten jos jotenkin tulee mieleen, niin ei mitään, vedetään kontti auki ja katsotaan mitä siihen saadaan aikaiseksi. Taikka jos nyt jollakin muulla, joka haluaa tänne tulla eikä koskaan käynyt ja joku asia mietityttää, että mitenkä saa esimerkiksi mitpassot asennettua tai muuta semmoista säätöapua tai jotain mitä muuta tulee mieleen, niin ei mitään muuta kuin paikan päälle ja katsotaan mitä voidaan asialle tehdä. Säätöapu on aina, on se hyvä taikka huono. Kyllä. Ja vähän periaatteessa muistaakseni, jos en väärin muista, niin silloin säätöavun takia mäkin silloin itse tuli joskus kuntolla vaan mikä auto mulla silloin oli. Jotain. Niin sulla taisi olla kunto silloin ensimmäisenä. Niin. Supinaalipäästöä vaan mitä silloin piti mietiskellä ja ihan kaikkea mitä tietävästä ja vielä varmaan vieläkään onko silloin tiennyt sitäkään vähän, niin tänne oli hyvä tulla, niin täältä sai. Ja apua on saanut vaikka puhelimen välityksellä. Joo. Mähän on säätänyt sulta viiveet puhelimen välityksellä. Viiveet säätö puhelimella ja ne meni sinänsä hyvin, että ne olivat sinne päinkään, mutta niillä nyt pärjäsi jonkun aikaa. Mutta... Kyllä. Kaikki on mahdollista tai sitten ei, mutta ei. Miltä se nyt kuulostaa? En mä nyt tiedä, mutta katsotaan nyt näin, jos näin jotenkin menee eteenpäin. No, kyllä se monelle varmaan on ollut semmoinen, ekalla kertaa ainakin itselle oli aikanaan silloin kaverin kanssa puhuttiin töissä, just Jarin kanssa puhuttiin ja se oli kuullut tästä ratvallista. Sitten vaan rohkeutta ja tuohon pihaan täräytettiin molemmat silloin yksi perjantai. Tultiin katsoa, että mitäs täällä onkaan. Ja sitten siellä oli joku Kimmo ollut kumihanska kädessä ensimmäisenä. Niin kuin. Ei ollut niin. Silloin. Niin. Se oli muutama viikko varmaan. Sen eteenpäin. Jälkeen. Niin. Niin. Kimmo kumminkin oli siellä ja sitten sen autoa silloin, olisiko ollut Vanette. Ja Kimmolla varmaan oli Vanette siihen aikaan. Niin. Siinä kato, kuuntelin sinne ja itse oli jotain räpeltänyt autoon kato ja sitten menit sinne kato ja kuuntelin. Oli semmoinen suu auki homma ja se oli niinku myyty siinä kohtaa. Niin, voiko näinkin tämä hyvä auto kuulostaa? Tämä menee niinku näin tämä homma ja niin. Siitä se puras sitten kunnolla. Siitä se äkkiä lähtee. Täältä saa aina vertaistukea. Kyllä. Se on niinku... Jos jollakin on säädöt päin seiniä, niin on niitä täälläkin säädöt päin seiniä. Että niin onhan niin tuossa ollut sillä tavalla, että kaverilta ostettu sitten kaiken näköistä käytettyä laitetta. Niin, ja täällä on sitäkin liikkuu sitten jos takaisin. Tai jos on mennyt rikki, niin on lainattu tai... Ja on rikottu.
myöskin. Että, niin tarkoituksella? On tarkoituksella ja mä en tiedä ihan tarkkaan tuosta yhdestä DC-15, mikä täällä tuli poltettua, että oliko se ihan tarkoituksella. Se saattaa jopa... Varmaan kalleen supi. Se on varmaan tää, kalleen ja ehkä voinut jää vähän harmittaakin jälkikäteen. Sitä kyllä poltettiin kauan ja hartaasti. Kyllä sitä ääntäkin lähti. Lähti, joo. Ja siis sitä soitettiin varmaan niinku puolen tuntia ennen kuin se niinku antaa. Ei ole muuta. Voidaan kysyä tuolta Janilta, että miltä se sitten tuntui. Oliko se sen supi? Oli. Okei. Okay. Se oli silloin Citroenissa. Nyt en muista, mikä oli auto. Siellä Asinalla itse asiassa just. MTX:n vahvistimet ja DC-15 ne oli supina. Mutta en muista mikä on. Toppi päälläkin välillä jotain. Joo, siellä oli karvanopat. Siinä oli lasi supin päällä. Sitten se oli karvanopat siellä välissä. Ei ole muuten hetkeen aikaan niinku tarkoituksella säädetty mitään. Ei, mutta kyllä mulla aina Lennikalle löytyy sitä varten. Mulla on yksi ylimääräinen supi kotona, minkä voisi polttaa. Mulla löytyisi se Hertzin vanha kymppi. Se voisi vaikka käräyttää... No ei sitä ensi oikein kehtaa myydäkössä. Ensi vuoden huhtikuussa voitaisiin vetää Hertzi tuonne passukaiuttimien hautausmaalle mun puolestani. Ja nopein oli muistaakseni noin 8 sekuntia siitä, kun Lennikalle lähti soimaan. Niin ensimmäinen jyräys, niin rupesi haisee. Joo, deutserit lopetti. No, mulla oli ne deutserit just, mitkä sun ne räpellykset silloin aikanaan jostain Hongkongista. Niin. Ne ei kauaa kestänyt, niin, kun siinä lyötiin kilometri perään. Niin. Se oli silloin, kun tuli ensimmäinen matala ääni, se oli ja sitten loppui ääni. Joo, ne ei kauaa soin. Se oli semmoinen... Joo, mä en muistanut kyllä tänne sun. Mulla oli ainakin joskus semmoinen. Sen tuplat. Joo, no se oli se sitten. Se oli ihan semmoinen. Joo. Eiköhän Honkkari myynyt niitä joskus sitä valmista. Se oli joku semmoinen ihan naurettava. Silloin ei tiennyt vielä mitään. Refleksiputkilla. Joo, ja ne oli tulpattu sen verran. Mä olin. Joo. Ja multa poltettiin silloin sen yhden rottiskisan jälkimainingeissa tää JPL:n GT, mikä oli upotettuna koko päivän siihen akvaarioon. Se oli se akvapari. Se koitettiin, että soiko se. Se soi vielä ihan yllättävän hyvin tuossa noin. Pidemmän aikaa siitäkin multa löytyi kyllä video, kun se kärväytettiin. Se oli semmoinen vesivoideltu. Se oli vesivoideltu, joo. Mutta ihan turha väittää, että niin nuo elementit olisivat jotenkin kosteudelle arkoja. Että ihan hyvin voi olla 8 tuntia upotettu. Niin ja turha väittää, että täällä olisi niin jotain järkevää touhua. Ei täällä mitään järkeä ole ikinä ollut tässä hommassa, mutta sen takia täällä ollaankin. Täällä voi olla niin aikuiset ihmiset, joka kuun niin, ensimmäinen perjantai istuu täällä eikä baarissa. Niin, sekin vielä selvinpäin. Niin. Pääsääntöisesti selvinpäin. Tämä upotettu supi akvapari. Ristitty akvapariikiksi, niin sen idea oli se, että silloin kun oli kilpailut täällä Tampereella, niin se oli niin kuin yleisö kysymyksenä, että kuinka paljon se syrjäyttää vettä. Juuri näin. Pelkkä elementti. Se oli kirjaimellisesti akvaariossa siellä vedessä. Mä muistan, kun mä mittailin vielä sitä kylppärissä, että paljonko se oli. En muista enää paljonko. Se on yllättävän vähän, mitä 8-tuumainen elementti syrjäyttää vettä. Se oli muutaman desin. Kaiken maailman virityksiä. Joo. Kaikki on tehty. Tosiaan Rottiksen alkuaikoinahan meillä oli aina joka kuukausi. Meillä oli kuukauden pyromaani, jonka tehtävänä oli tehdä jonkunnäköinen kilpailu tänne ja sit, tuoda jonkunnäköinen palkinto yleensä. Ja sit siitä, täällä sitten arvuuteltiin jotain tai mitattiin vaikka renkaiden urasyvyyksiä. Jollei mitään muuta, sekin on ollut joskus kilpailu. Muista, mitäköhän siitä sitten sai palkinnoksi. Mä itse asiassa voitin sen, mulla oli silloin kadetissa, oli vähän hippasen heikot talvirenkaat alla, mutta... Palkinnot oli siis suklaakarkista johonkin pieneen, mitä sattuu olemaan jotain elementtejä, vaikka niin, tai jota niin. Ihan sai itse päättää. Joo, mulle tälläkin kertaa, jos vaikka jonkun vain näköisin kisan haluaisi pitää, niin mulla olisi palkintokin jo autossa valmiina. Ai mä etsin auto. Ei auto, mutta palkinto olisi sopivasti. Mulla olisi kysymyskin mietittynä, mutta katsotaan, no mitä keksitään. Niin. Vedetäänkö ja vain? Pyromaani tosiaan, niin se kirjaili sitten sanoiksi. Sitä mä en vielä ehtinyt kertoa. Niin tosiaan, tästä tuli aina sitten jonkunnäköinen raapustus sitten nettiin, että mitä on tehty. Että
Ähellys oli nimeltään. Tämä oli ähellys, joo. Joo, kyllä. Ja sitten joka voitti aina, kun kisan voittaja, niin se oli sitten aina sen huki järjestää seuraavaksi kerraksi mun mielestäni. Niin, joo. Ja tässä oli tietysti taustana oli ajatuksena se, että saadaan niin kuin aktivoitua porukkaa ja saadaan porukkaa niin kuin tuleen seuraavankin kerran, kun oli uusi setti silloin. Silloin niin kuin vielä siihen aikaan käsissä, niin sillä saatiin se porukka sitten aina tulee seuraavankin kerran paikalle. Et nythän tätä ei ole ollut sit pitkään aikaan. Vuosikausiin enää. Ei se mikään huono idea. Eikä meidän nettisivukkaan enää ollut pystyssä. Ja... Säännöt on muutenkin jo vähän lieventynyt, että saa tulla tuninkiautolla. Kuhan on asenne kohdalla. Kellä täällä tuninkia on? Niin. Ei ole, mutta saa. Jaa niin, sais tulla. Mutta ei samaan pöytään. Niin. Myllysen auto, se on melkein tuningia, kun se on madalle. No joo, se menee vähän siihen niin, luokkaan. Se on vähän semmoinen. Niin. Menkö nyt tämän kerran? Se on kuitenkin ollut stereotsia kiinni. Mutta niin kuin vanhoissa säännöissä oli, että tuninkiautolla, jos on pätevät hyvät äänentoistolliset perusteet, niin voi tulla lähemmäskin kuin sen 10 juoksuaskelta. Kyllä niitä kisoja voisi tuolla niin kuin pyramidityhtöä tai vastaavan tyyppistä voisi niin kuin uudestaankin herätellä taas. Jos vähän jotain uudelleen herättämistä niin, tyyppistä. Joskus vaikka siis jotain muutakin. Onko meillä ollut kertaakaan vielä, tai on varmaan joskus ollut joku siis täysin muu tapahtuma tälle päivälle? Siis joku on, muu meillä keksittynä. No, siis tarkoitan niin kuin rottis joku. Onhan meillä ruisinkin. Siis ihan niin se yksi kerta käytiin silloin siellä katsastuskonttorilla, missä sitten alkoi tämä homma, niin silloin vuosi sitten. Silloin tuli 10 vuotta täytyy, että siitä niin on nyt 6 vuotta. Ja ajettiinko se siitä Nokialle silloin vai kuinka se oli? Kolmen kulman napsi oli aikaisemmin, se oli eri kerta silloin. Se oli eri kerta, joo. Käytiin Pirkkalassa silloin, koska Pirkkalastahan me aloitettiin. Joo, mutta silloin Nokiallakin käytiin. Nokialla käytiin joskus tekemässä tuommoinen ruisinkin, oikea ruisinkin vierailu. Ja sitten yhden kerran me on oltu Urjalassa erään kolkan pihamaalle. Sillä Kimolle kertomatta, niin tehtiin yllätyshyökkäys sinne sitten. Herraa ei saatu tänne, niin me mentiin sinne. Niin. Niin, varmistettiin vaan, että mies on itse kotona ja hurautettiin autolla pihaan ja ovikelloa soittaa ja moroneen. Sitten se meni saunomiseksi. Se meni saunomiseksi, no. Mutta ei mitään. Se oli ihan hauska reissu sinne. 10. Niin oli joo. Useammalla autolla mentiin. Oli. Ei ole semmoista kunnon isoa mökkiä kellään, eikä mihin voisi mennä viikonloppurottikseen. Niin. Ja kommenttiosioon voi laittaa, jos se mökki jollain. Niin. Pistää sauna lämpiä. Eikä ei ole väliä, vaikka olisi Turun saaristossa tai jossain vähän kauempana, jos sinne viikonlopuksi mennään. Niin. Kyllä nyt saadaan porukka kokoon, ei se siitä kiinni. Ja meillä on bussikuski. On. Sekin. Ne. Ei puutu kuin bussi vai? Niin. Joo. Vanha laji jälleen enää jaksa remuta. No näinhän se vähän tahtoo. Ei enää jaksa. Kyllä tänne aina jaksaa lähteä. Kyllä tänne jaksaa. Jos ei ole mitään niin kuin totaaliestettä, niin kuin mulla oli tuossa vähän aika sitten, mutta... Niin. Se este on se, että ei vaan pääse, niin se on jossain Lapissa tai jossain, niin se on Kyllä mä silloin 6 vuotta sitten emäntä heitti mut tänne, kun mä kävelin kepeillä silloin, kun mä en itse mahtunut kunnolla autoon, niin 2 viikkoa leikkauksen jälkeen, niin mä tulin tänne. Se ei ollut kyllä herkkua, mutta tulin. Rupesi kotona kaatuu seinän päälle. Toisaalta jos pari viikkoakin möllättää kotona 4 seinän sisällä, niin kyllä sitä pientä kipua kestää, että niin kuin pääsee edes johonkin hetkeksi aikaa tuulettua. Niin. Joo, kyllä meilläkin ainakin niin oma vaimo ainakin melkein
niin kuin järjestelee omia juttujansakin silloin, se tietää, että no niin, tuona perjantaina hällä on taas oma vapaa-ilta, että voi tehdä ja touhuta omiansa. Meillä on jopa kerran muistutettu. Ihan sama. Ei, sulla taitaa olla tällä viikolla. Niin. Joo, just näin. Jokos lähti sitten, että kyllä sä voit mennä, vaikka ei se joku kuusi vastaan, että kyllä sä nytkin voit lähteä ajelemaan tyyppisesti. Kyllä. Kyllä, on aina, ainakin itse sillain saanut hyvin sovittua, että näin perjantai on aina joka kuukauden eka perjantai jo munilta ja ei siinä ole koskaan mitään ollut, että joku keikkakaan joskus silloin. Tästä tietysti pienellä aasinsillalla, että ei täällä mitenkään niin kuin naisten läsnäoloa kyllä karsastettaisi enemmänkin, siis kuin mitä valitettavan harvoin on ollut, että joskus on ollut puolisoja matkassa, mutta aika vähän onko ollut varsinaisesti niin kuin naispuolisia harrastajia, niin en muista, onko ollut Rottiksessa kertaa. Saatte korjata. En muista. Niin. Eikö näkki sieltä ole mieleen? Niin, no niin, joo, mutta niin, että olisi niin kuin varsinaisesti niin kuin ollut tämän harrastajina. Ei tule heti mieleen. Dementia vaivaa niin, jo sen voi olla. Tässä on aika monta pientä. Monta perjantaita istuttu täällä. Semmoinen luova 6 tuntia, 7 tuntia. Niin. Täys työpäivä yleensä. Niin, kaiken kaikkiaan sen verran. Mutta ei ole 1 eikä 2 kertaa, kun on oikeasti joskus mietitty, että äijät lähtee istuun APClle ihan tuolla niin kuin selvinpäin perjantai-iltaa, mutta kyllä mä nyt mieluummin täällä istun ja puhun jätkien kanssa paskaa ja vietän aikaa ja sen kun toiset istuu jossakin baarissa ja aamulla voivottelee, kun on tukkakipeä. Mulla ei ole tukkakipeä yhtään ja on saanut puhua tuolla kavereiden kanssa ja muuta sen tyyppistä, että kyllä täällä on... Niin pääasia, että hauskaahan täällä on enää. Joo. Siis niin. Sillain, että kun täällä ei ole todellakaan tosikkoporukkaa, että välillä on huumori, on vähän mitä on, mutta... Niin. Ei niin henkilökohtaisesti kannata ottaa ikinä todellakaan. Kevyttä kenttävittuilua menee niin puoli ja toisin varmasti aina. Joo, mutta se kuuluu tähän porukkaan ja asiaan. Ja kukaan ei tästä tosistaan se ole sillä lailla, että kaikki ymmärtää sen. Että sillä voi sen enemmänkin ottaa, jos ei se mene niin sanotusti vittuiluksi joka kerta, niin sitten voi ihmetellä, että missä on vika, että niin kuin liian totista touhua vai mikä on. Että niin ja jos ei se eka kerralla uppoa, niin kyllä se tokalla tai kolmalla. Niin. Rupeaa huomaamaan, että aijaa, ei ollutkaan tosistaan. Niin. Joo. Joo. Onhan tämän takia tosiaan kilometrejä tullut, kun mä muutin Tampereelta Toijalaan 2003 ja Rottis on perustettu vasta seuraavana vuonna, että se on vähintään 40 kilometriä sivua ollut joka kerta, kun tänne on tullut. Mutta sinänsä kun ajattelet, että niin kun sun pysyy auto paremmassa kunnossa, kun sä vedät auton lämpöiseksi joka kerta sen, kun tämä tuntuu tuon 5 kilometriä. Mä en tee kysy sitä mun autoilta. Haukottelee tallissa. Ja niin, joka ensin seisoo viikon siinä ja sit saa ajattaa. Niin, ja kaikki se on vähintään se 300 000 suurin piirtein mittarissa. Ja sitä näitä niin. Kerralla rykäset 40, no niin, no. Sisäänajo, joo. Joo, 300 000, niin kuin Mersuilla yleensä tuppailee se 300 000 kaikilla. Tuo on siinä bensaakin palannut. On, kyllä. Mutta se kuuluu harrastuksiin. No joo. Joo, mikään ei ole oikein. Kaikki harrastukset maksaa. Ei, täällä. Niin. Jos syö jotain, niin siihen menee rahaa vähän. Niin, mutta, sitä mä nimenomaan. Joo. Kaikki ne sivuoireineen, sitten kun jossakin sattuu katsoa, että nyt olisi kyllä aika hyvällä hinnalla ja kyllä speksikin aika sopivat ja sitten toteaa, että no niin, no. Olisiko toinen ehkä tullut halvemmaksikin, mutta en mä nyt sitten tiedä. Kaikki harrastukset maksaa ja kyllä mä niin kuin autohivi mulle harrastuksena sopii kumminkin kaikista. Vähän tuossa välillä on mennyt puhetta siitäkin, että pidetään joskus jopa välirokkisi jossain. Niin. On, toh, joo, joo. Niin. Tarvitsisi jo vähän niin useamminkin. Niin. No nyt olisi yksi syy, mistä ei puhuta nyt tässä siitä, mutta olisi niin kuin aiheellinen. Yksi kappale Rottiksia. Kyllä. Ja niitäkin voisi vetää välillä kyllä semmoisia tävelirottiksia, vaikka ei muuta niin käydä vetämässä kupit sufeita jossakin
Ei välttämättä täällä, mutta missä tahansa muualla, jossakin tai käydä, jos sattuu joku hipihuoneella tai missä tahansa muualla ole jossakin, niin sen tyyppisellä pohjalla. Piti sitä laittaa tässä jossain kohtaa sanoa, että mistä käy. Myös sinne kommenttikenttään sitten, jos on porukoita vastaavanlaisia, pienempiä tai isompia. Veikkaan, että ei ole, ei mitään pahaa. Mutta niin jossain muualla Suomessa mehän voitaisiin joskus miettiä, että lähdetään käymään sitten, jos saadaan porukka, mikä vuorovaikutusta niin. Vähän. Että... Niin, jos sanottaa vaikka semmoisena, niin kuin joskus on nimeltä niin kuin etärottis käydä jossakin. Niin lähdetään ruisaamaan jonnekin. Esimerkiksi. Ei ollenkaan huono idea lähteä katsoa vähän muualla, mitä tapahtuu Suomessa. Helsingistä hän kävi täällä joskus. Siinä oli Kempi, Matti ja ketäs muita. Nyt saa Janne muistella, ketäs siellä oli Kempi, Matti. Mutta ketäs muita siinä oli siinä Helsingin porukassa, kun piti joskus jonkun aikaa, jonkun näköistä kokoontumista siellä päässä. Niin se oli vanhalla foorumilla. Molemmilla oli Augustinieron kamat. Joo. Niin se oli Autosaunin vanhan foorumin aikaa, silloin kun oli oikein nettisivut silloin joskus niin, vielä saunilla. Niin, siellä foorumillahan sitä kirjoitettiin ja siellä oli niin. Montakin joo. Porukkaa, mikä piti... Itä-Suomessakin oli joku porukka, mikä... Joo, kun ne mietti jossain kohtaa, minkä... Joitain kertoja oli varmaan jossain Mikkelin suunnalla. Niin. En tiedä, onko vielä... Että... Ei mun mielestäni ole. Toki ainakaan on missään niin julkisuudessa kovin aktiivisesti mun mielestäni. Jos on vähän tämmöinen aktiivisempi porukka, niin kyllähän sitä voisi lähteä käymään. Ei näin aktiivihulluja ole enempää. Niin, pistetään pallo eteenpäin, katsotaan löytyykö semmoista. Niin. Haaste. Niin. Tämä on haaste. Kyllä. Tullaan käymään jollain porukalla, jos löytyy oikein kunnon porukka. Onhan tässä porukassa nytkin finaaleista 4 pyttyä tuli. Rottisporukkaankin taas lisää finaalista. Kaiken kaikkiaan tänä vuonna. Kyllä. Mutta kai täällä jotain oikeinkin osataan tehdä näissä säätöhommissa. Ja nyt jotain merittäjä. Onneksi sitä apua saa, koska itseltä ne taidot usein loppuu. Niin, ja senhän takia täällä porukalla justiin mietitäänkin sitten, jos ei taidot itseltä loppuun, niin sitten lyödään päätä yhteen ja katsotaan, että saadaan sitä hommaa vietyä eteenpäin, jos ei niin kuin... No aina voidaan pilata toisen hyvät säädöt. Niin. No ei mulla vieläkään supi edessä kuulu, että siellä takakontista se kuuluu kolisevan edelleen, että... Kyllä mä voisin siirtää konepellin. Esimerkiksi, jos se ei muuten saa edestä tulee, niin. Että kirjaimellisesti vaiheessa. Edes. Joo. Niin. Ja silloinhan se on harrastus on vielä meneillään, jos siellä on jotain kesken. No se. Aina ne on kesken. Jos se on mukamas valmis, niin sitten tulee kavereilta ideoita, mitkä pitäisi toteuttaa. Eikä ei ole sellaista kuullut koskaan. En. Et varmaan. Se on pieniä vihjeitä vaan. Oliko viimeksi tänään vai mitä? Tänään viimeksi. Niin. Ja sitten todetaan, että uusiksi meni. Pura-auto. Oli se ensimmäinen vihje. Ei mitään muuta, mutta aloitetaan etupuskurista ja siirrytään siitä taaksepäin ja katsotaan, mitä tulee. Korjataan siitä matkalta mitä? Jotain pientä. Vähän tuossa tuli vihje heti, että eikö jokaisen kisakauden jälkeen pureta laitteista pois ja asenneta uudelleen. Se ei koske mua. Niin. Niin, en mä tiedä. Mulla on sama kamatka ei ollut osittain 2002 vuodesta asti käytössä, niin ihan joka päivä tarvitsee vaihdella. Ja mä ostin 10-tuumaisen supin silloin 2007 ja nyt sitten heti tänä keväänä uuden. Etkö sä sitä polttanut? Ei, mä sitä vielä mä ostin uuden. Ai, niin se toisen? Sitähän justiin Mika puhuu, että silloin olisi yksi minne pystyy. Ainoa, että pisti siis ja ripari on toisen. Ripparit on sen verran herkät, että niinku sitä ei tarvitsisi kauaa tuossa yrittää polttaa meidän, että on jo sen verran notkistunut. Niin sisään ajettu. On. On se semmoinen sisään ajettu, ettei sitä nyt ihan kauheasti säädittyä, kun musiikin kuuntelua varten hankittu.
kyllä, kyllä. No mäkin yhden supin polttanut autossa. Joskus oli toi Dynamixin 12 tuumainen silloin. Joskus vähän lähti kikkailu lapasesta ja kuului sellainen piaraseva ääni ja sitten tuli niin, savu sen jälkeen niin. Ja sitten totesin, että uusiksi meni. Ja mä oon ollut kauhean tylsä harrastaja. Mä en ole ikinä polttanut yhtään supia omasta autosta. Joo. No, ei mitään, kun mutta käydään kokeilemaan. Kavereiden autosta kyllä meinannut joskus sillain, niin kuin, sellainen joidenkin tuntema PK-alue, niin meinasi repiä peliverkkarinsa. Tuolla näitä pre-rottis oli tämä Tampereen talvikruisin joskus 2001 olisikohan ollut. Ja Vasilla oli silloin Focalin 5 VS ja 4 kappaletta muistaakseni. Tämä oli sitten ensimmäinen kerta, kun Lenni Kallen tämä Invisible Flower of My Beauty-kappale virallisesti esitettiin julkisesti ja annoin levyn Pasille, että soitappa biisi 11 tuolta levyltä. Ja se on aika hyvä. Tämä on ihan sellainen kiva biisi, ei siinä ole mitään pahaa ja Pasi pisti levyn sisälle ja pikkusen volumea ja ensimmäiseksi sieltä kuului semmoinen krrrr. 4 kappaletta 5 VS ja veti laidasta laita. No niin, hippasi meni liikaa tehoa. Että siinä kohtaa ei hajonnut kai mitään, mutta sen jälkeen... Kuinka matalaa sieltä levyltä tulee? Mun mielestäni se käy 16 alimmillaan. No se on pikkusen matalemmalla kuin toi on tämä. Testikappale putoo, niin siinä on muista 28, kun siinä on. Mutta kyllä silläkin ihan kivasti liikettä. Kyllä silläkin liikettä saa jo vähän joka paikkaan aukossa. Ja sitten se on vielä miksattu sillä lailla pieleen, että kun sitä kuuntelee niin kotistereoilla, niin ei se kuulosta yleensä miltään. Sieltä tulee sitä pienon pimputusta, mutta kun pistetään se autoon, missä on supparit, ja yleensä sinne menee vähän tehoa, niin sitten se passo tulee ihan tolkuttomasti liikaa siihen muuhun nähden. Ja kaikki, mitä silloin haluttu rikkoa, niin on saatu rikkoa. Sillä biisillä on kaikki. Eikä tarvitse edes kilowattia tehdä. Ei se välttämättä tarvitse edes sitä kilowattia. Sillä, juu. Ja ne sun deutserit. No ne meni äkkiä. Niin, ja kaikki muukin käytännössä, mitä on ollut. Ne menis Matilla ja Tepollakin ne deutserit. No ne olis saattanut mennä jo vähän helpommalla. Se on ollut sellainen legendaarinen biisi. Kyllä edelleen se on ollut mulla matkassa 97-98 vuodesta asti, kun mä sen kyseisen levyn satuin ostaa. Siitä ei luovuta. Se on edelleen hyvä testibiisi. Ei ole soinut mun autos. Eikä testata nyt. Ei, no, mutta se löytyy muuten Spotifystakin. Vink vink. Ei. Pari albumia löytyy muuten Deezeristäkin muistaakseni. Kaikkea sitä on täällä tullut tehtyä. Kyllä. Eikä vielä niin, tiedä, mitä kaikkea tehdään. Tiedään, että niin. Kannattaa ottaa itse selvää ja joskus tulla piipahtaa. Niin. Hulluja ideoita otetaan niin, vastaan. Kyllä. Kaikki ideat on sallittu. Niin. Ainakin kuunnellaan. Ihmetellään sitten lisää. Se, että onko kaikki toteuttamiskelpoisia, niin se on toinen juttu. Joo. Mutta aina kannattaa suunnitella uutta. Joo. Mitäs sitten? Väliaika kahvia ja pullaa. Kyllä, alkaa olla väliaika hetki tässä kertaa.